Tosiaan niin kesällä tutustuin siihen ja kävin ne läpi ja itse asiassa me aika yhteen pötköön niitä sitten kävinkin. Ja musta ne oli hirmu mielenkiintoisia ja se, että ne videot oli todella hyviä. Ja musta siinä oli se hyvä ajatus, että sen videon jälkeen oli aina sit se teoria. Se jotenkin aina vahvisti sitä videota ja sitä keskustelua, mitä Kirsi Saukkola toi esille niitä erilaisia asioita, ratkaisukeskeisiä asioita ja se laitto ajatuksia eteenpäin. Et musta se oli erittäin hyvä. Ja se, että niin vaikka yksin sen katsookin läpi, niin siinä on kuitenkin se sellainen, musta se on hyvä, että se ei ole pelkkää teoriaa, että minä lukisin sen jostain, vaan että minä näen sen videona, niin se herättää heti siinä samalla keskustelua, että ihan niin kuin olisikin siinä Kirsi Saukkolan kanssa yhdessä kävisi sitä opintoa läpi. Kyllä mun mielestäni niin sieltä nousi sellaisia tärkeitä asioita esille, että kyllä minä tykkäsin myös Tapani Aholan ja sitten Maiju Aholan vastuuportaat kävin myös läpi. Niin kyllä sieltä nousi sellaisia hyviä ajatuksia ja heti alkoi niin kuin miettiä, että miten näitä voitaisiin viedä käytäntöön ja millä tavalla nämä kurssit voisivat palvella eri työyhteisöjä.